Morjesta, moi, se on Gorli tässä ja tervetuloa seuraamaan erittäin lyhyttä videota. Ja tämä tulee sen takia olemaan lyhyt, koska mä itse asiassa äsken kuvasin tätä peliä 40 minuuttia suurin piirtein, 40 minuuttia siis wasted timea, koska no okei, nyt ei ihan 40, mutta melkein. Eli mä tein questlinein siinä videon aikana ja mun oli tarkoitus näyttää se teille kaikille, mutta koska kun mä olin pitkänä kopsia käyttänyt ja unohdin, mulla oli väärät asetukset, mulla oli väärä skene, siis, ja mä kuvasin työpöytää, ja koska mun työpöytä on skaalattu, eli se oli asetus AQVlle, niin se kuvasi ihan väärää paikkaa. Siis se oli skaalattu, se oli joku tämän kokoinen suurin piirtein se kuvausalue, ja sitten meni pilalle. Se video, niin mä en laita sitä tupeen, mutta mä näytän nyt tässä videossa kuitenkin ne paikat, mitä mä näytin kuitenkin siinä edellisessä videossa, minkä mä kuvasin. Valitettavasti kävi nyt näin. Pitäisi käyttää opsia enemmän, mutta ei ole aihetta. Tosin olin kuvannut kyllä oikeilla asetuksilla, siis videon laatu oli ihan kunnossa. Siis en nyt ihan kaikilla asetuksilla, mutta toi ääniasetukset ja videoasetukset muuten oli ihan ok tällä, koska mä tarkistin ne jopa kerran, niin sen takia mä tiedän, että ne oli oikein. Eli tosiaankin käydään asetukset läpi, tai siis nopeasti, mitä mä äsken tuossa kävin. Eli mä katson täältä. Täällä on tosiaankin uusia pindejä aika paljon. Ja tuossa on toi Open Loot X juttu, mistä mä äsken tuossa puhuin, mutta te ette sitä nähnyt. Eli tähän on tullut se, en tiedä kyllä koska nämä päivitykset tähän tuli, mutta on tullut kuitenkin niin tämä Open Loot systeemi, että tuonnettu ilmeisesti tuollainen kuvaakin äsken, te ette huomannut sitä, että painatte täksää, ja sitten näkyy Obsidian Ore nyt sitten. Ja se tuli te voitte vaihtaa tuon näppäimen tuota asetuksesta, missä mä äsken kävin. Tapetan toinen. Niin te näette, että se luutti siis takkaa. No ette kyllä näe yhtään mitään, koska siitä ei tullut luuttia. Etsikäämme toinen vihollinen. Tuolta tommonen. Mitä tuntuu, että voi iskeä mua? Ei! Tuliko sit luutti? Tuli. Mutta te näette, että tästä tuli luutti molemmista. Tossa on Obsidian Ore, tossa on Obsidian Ore ja Cracked Stone. Ja kun mä painan X:stä, siinä tulee ne molemmat. Sitten siinä on toi Cracked Stone myöskin. Eli se on näin yksinkertaisesti. Tämä on sitä varten laitettu tähän peliin, että tässä on joskus aikoinaan, tai alkuaikoina, nykyäänkin vähän hankalaa saada välillä se droppi, jos se on hankalassa paikassa. Joskus sitä on oikeasti tosi hankala saada. Tai sitten jos pelaaja on sen ton lootin päällä, niin sä et saa sitä otettua. Ja se on yksinkertaistu näin paljon. Ja se on toisaalta, tää on aika turha tai ei se ole turha, mutta siinä olisi moni jättää kokonaan pois, että sä voit pindata tällä ja avata sen tällä ja painamalla näppäintä. Se voisi ihan hyvin olla tässä, koska tän ideahan oli siis mä olisin toivonut, että idea olisi ollut se, että siinä niinku vaan pyritään estämään sitä, että pelaaja ei saisi sitä luuttia. Mutta tässä on helpotettu liian paljon ehkä. Mikä nyt ei haittaa oikeasti mua, kunhan nyt vaan mainitsin sen, että sen olisi voinut jättää tämän pindin kokonaan pois. Tämän pindin, näppäin pindin. Ja tosiaankin sitten toi PvP:hän on livenä, siis joo, mutta sinne pääsee vaan toistaiseksi Guardianit. Mä en ole siellä käynyt vielä kertaakaan, enkä ole tälläkään videolla käynyt. Mutta jos olet Guardian, niin mene ihmeessä sinne ja muista sitten vaihtaa toi Bonnebris on päälle, jos sulla on se stunnaa vihollisia, sitten joku magiklassi tai longranged-klassi päälle, niin siellä voi sitten juosta vihollista karkuja ja iskeä siihen. Sitten mennään tonne, apuva, sinne paikkaan, missä mä olin videon alussa, eli se videossa, minkä mä kuvasin siis. Tämä on siis se Legion Armor, joka on kyllä tullut jo aikaa sitten. Siis Legion Armori, jonka hommaaminen tosi hidasta. Mulla on muuten peli äsken crashas, eli sen takia mä pätkäsin tätä videoa. Tiedän. Se on kamala tunne, kun crashaa peli. Oli liian kauan päällä, ilmeisesti. Ei vaan, mulla on crashaillut tää ennenkin ilman nauhoitusta myös tää AQ3D.
varsinkin latauskohdissa. Täältä voi huomata tämän Heretic Armor Setin. Näytetään nämä kaikki tässä nopeasti. Jos aiotte homma tänään, niin varautukaa siihen, että käytätte tosi paljon aikaa tähän hommaamiseen, koska teidän täytyy seistä täällä huoneessa ja vähän muuallakin tuolla Legion Underworldissa tuolla äskeisessä paikassa, missä mä olin, niin siellä tapetaan näitä hirviöitä, niin niiltä saa kans luuttia, mitä tarvitaan noissa questeissa, mistä sanoin esiin. No siis nämä. Lootit Soul of the Warrior, Underworld Essence ja Underworld Flame. Ja mä näytin näin jo kyllä. Ihan hieno setti. Level 26. Niin kuin näkyy, mulla on paras setti tällä hetkellä, toiseksi paras. Ja se on kans muistaakseni 25. Niin aika paljon parempi. Mutta ottakaa huomioon se, että sitten kun level 20... tai siis käppi nousee level 26 tai 27, niin se uusi armor, mikä todennäköisesti tulee, niin se surpassaa todennäköisesti levelissä 27 viimeistään tämän 25 Legion Heretic Armorin. Mutta tässä on ainakin vähäksi aikaa porukalla tekemistä. Tämä on ensimmäinen Legion Armorin setti, minkä voi farmata tässä pelissä, joten have fun, jos aiotte hommata sen. Sitten on joo. Tässä näkyy näitä Defeat Mac Minions ja tämmöistä Defeat Legion Rider Gather Giant Skulls. Joo, nää siis spawnaa randomisti tänne paikkaan nämä kaikki hirviöt. Ja teidän täytyy vaan odottaa täällä sitten, että ne tulee. Tossa nyt esimerkiksi on Legion Rideri. Katsotaan missä questissä tarvitaan, tai mihin questiin tarvitaan Legion Riderilta droppia, että hän oli maiseen. Mulla on niitä 4/40, eli ottakaa nämä questit vaikka päälle sitten, jos te mietitte, että te tuutte tänne joskus, niin ottakaa ne questit, siitä ei mitään haittaa, vaikka te hyväksytte nää. Te sitten tuutte tänne ja voitte hakata näitä sitten kohvittaa. Nyt kun mulla tää edelleen video meni pilalle, niin voidaan nyt sitten hakata bossia hetken aikaa. Sen verran, että se kuolee. Mä en settiä farmaa, koska mä tiedän, että se hommataan sen takia vaan, koska se on tämmönen legendaarinen esine, että on harvinainen ja keräilyä sinne oikeastaan. Mutta sitten kun se huononee, niin, tai sitten kun tulee parempia settejä, niin sitten se on rip toi setti. Se on vaan sielläkin ulkonäön takia, eikä se ole mun mielestä mitenkään ihmeellisen näköinen. Jos jotkut haluaa vähän niin kuin flexata, niin sitten ne voi, mutta mä en jaksa hommata ja sen takia, tai siis sen takia hommata armoria sitten. Että mä homman armorin ja setit ja esineet ja tämmöset kyllä ihan statsien takia. Mä en oikeastaan ainoa semmonen armorisetti, minkä mä nyt, kun mä mietin, että mikä on ollut hankala hommata, niin se on se, tai siis silloin oli, en mä tiedä onko nykyään, mutta se on pankissa varmaan nyt, niin mä voin näyttää sitä. Onko mulla se repussa vielä? No ei mulla sitä, muuta sitä settiä enää, kun mä tein sen siitä setistä tämän Dragon Berserker Armor setin. Tiedätte kyllä, mistä setistä mä puhun. Se on se. Ehkä tiedätte. Tämä S-Fall setti, se, mistä voi tehdä tämän esimerkiksi. Niin se oli aika kamala hommata. Se oli siihen aikaan kyllä todella haastava hommata siis. Ei nää noobit ei tiedä millaista se oli. Tai no, jonnet voisi sanoa tässä kohtaa, mutta sanotaan nyt noobit. Sitten mun piti mennä Doomwoodiin. Mä käydän tämän Doomwood Forestissa. Täällä ei ole mitään oikeastaan. Vaikka siinä on huutomerkki, mutta täällä oli questeja, tullut uusia, jos te ette ole käynyt täällä vielä, tulkaa tarkistamaan, että olette tehneet ne. Ja sitten voikin mennä sen jälkeen tänne
Island of the Deadin, missä se oli se henkilö, mikä vie mut sinne. Sinne pääsee tietysti Travelista, mutta sitten sinne pääsee myös täältä, missä on tämä Momo-chan. Tämä on kyllä mielenkiintoinen hahmo tämä. Tai siis tämä armori. Aika uniikki. I know. Aini kirottaa. Tästä pääsee sinne. Sykiksen luota. Let's go. Ja täällä on sitten questia kanssa, mitkä mä tein, ja mä näytin edellisessä videossa valitettavasti. Mä en sitä voi näyttää teille enää, koska mä tein ne questit jo ja pilasin ja mokasin sen videon, koska oli väärä skene. Kai se oli skene. Mun mielestä se on skene nimeltään. No, mutta tiedätte kuitenkin. Se on se esimerkiksi, mitä sä kuvaat just. Että sinne laitetaan se joku peli tai koko näyttö tai mitä työpöytä, mitä siihen voi laittaa. Sä valitset, mitä sä kuvaat. Se on skene kai sillä nimellä se oli. Mutta se nyt meni pilalle sitten. Tietysti oli vähän järkytynyt itsekin, kun huomasin, että tai kun katsoin sitä videoa ja olin sillä, että miksi tää kaikki on zoomattu näin lähelle? Sitten mä olin vaan sillä, että ei, se oli AQV settingsellä. Harmittaa kyllä aika paljon. Tuli sinnehän turhaan kuvattua sitten, kun oli tarkoitus ne tehtävät kuvata, mutta se vaan, että niitä ei saa tekemättömiksi, että tämmöistä. Mut käydään sitten siellä kaupassa kuitenkin katsomassa sitä esinettä sitten näin, minkä mä näytin siinä videollakin kesken kuestien teon. Eli tuolla ylhäällä käytiin, tapettiin siellä skeletoneja ja mä sain sen, tämän tikun siitä tehtävästä sitten. Vois melkein tuhota se. No mä viitti. Toi pitää tuhota kyllä. No ei tarvikaan. Sitten voi craftata ei tästä, mutta täältä. Näitä ja tää on tän näköinen. On se sama keppi mikä mulla on. Tää on vähän erilainen. Siinä on noin piikit tullut vaan, tai en mä tiedä mitä noin on. Ne on ilmestynyt tohon ja sitten tässä onkin sit animaatio jo laitettu. Se on ihan ok näköinen. Toi Doom-teksti on muuten, tulee mieleen ihan Dragon Fable, kun tekstiä kattoo tossa. Siitä se on varmaan otettukin. Ehkä A-kuvessakin on. Mutta mulle tuli mieleen Dragon Fable ensimmäisenä. Mulle ne on tutumpia siitä pelistä kyllä nämä esineet kuin AQV:stä. Mutta oliko mulla sitten mitään muuta? Ei mun mielestä niin mulla oikeastaan ollut muuta. Niin, mun piti mainita se kotiin nyt näistä, mutta mä sain Mä sain jonkun titlen täältä. Mä en yhtään tiedä mistä mä sain sen, tai mikä se niinku antoi mulle. Mä tulin tänne ja sitten mä tipahdin tänne ja ehkä mä sain sen tästä vedestä sitten vaan, mutta mä näytän minkä titlen mä sain täältä kuitenkin. Jotenkin. Tuossa titleihin pääsi kyllä nopeampaakin, mutta missä se oli? Mä sen nimen eikä muista enää. Se oli, tai en muista mä sen, kun mä näen sen. Mä en vaan muista millä se kirjaimella se alkoi. Se oli tämä, in over my head, plup, en yhtään tiedä, siis varmaan siitä sai ehkä sen, kun tuli tänne veteen. Se on se käsi. Lady of Crimson Lake, spirit. Mä voin näyttää teille, kun se menee veden alle takas. Tadaa, se ei nousi sieltä ennen kuin mä lähemmäksi. Se on aika hassu juttu. Mutta tämmöstä sitten. Mitäs muuta mun piti vielä näyttää? Mä unohdin jonkun asian kylläkin, joo. Jaa niin, toi selfie-juttu. Mielenkiintoinen tämä.
Mä näin uutisen tästä, mä en kyllä yhtään tiedä mitä mikä tämä juttu oli, mutta se on tämmönen. Tässä mitään ihmeellistä on. Se on sen fiilti. Tulihan siihen Pokemon Go:hunkin se ihme kuvanottamispäivitys. En mä tiedä, onko se joku selfie-juttu kanssa, varmaan sekin oli, mutta se on tämmönen. Niin, että mikä se oli? Mikä siinä näkyy? Mä oon kattonut ja sillä on healttiakin vai? Mä en oo kattonut, että sillä on healttia, mutta sillä on tommonen määrä healttia. Let's attack! Mitä? Ei, sitä, ei sen kimppuun silti hyökätä voi. No, ei voi mitään. Joo, mä mielestäni näytin nyt kaiken sitten. Tää video jäi nyt vähän tyngäksi, vähän tarkoituksella. Tai ei tarkoituksella, oikeastaan. Mut se video meni pilalla edellinen, ja siinä olisi ollut enemmän kontenttia. Mut tää ei nyt jäi tämmöiseksi, ja mä en lopettanut tähän. Sitten kun ei tässä oikeastaan mitään muuta ole sillä, että PvP:hen mä menen varmaan myöhemmin, mutta en mä nyt tällä videolla mene sinne, koska se ei ollut suunnitelmissa, enkä mene sinne nyttenkään. Eli toivottavasti nautitte tästä lyhyestä videosta. Tässä ei oikeastaan ole mitään muuta, kun vähän näytettiin näitä päivityksiä tiettyjä. Mä mietin nyt tässä vielä nopeasti mielessä, että oliko jotain, mitä mun piti vielä näyttää jostain päivityksestä. Ei mun mielestä tässä ollut mitään tärkeitä päivityksiä sille. No joo, kerrotaan vielä se, että mä ostin sen Legion, sen 2019, sen Daken, mikä se millä nimellä sitä nyt kutsutaan. Sen kaikki esineet ostin sieltä, se oli se esine, millä sai sitten ne kaikki, sen auki sen kaupan ja sitten sieltä saa hakea ne esineet aina kun haluaa. Sen linnun luota sieltä pankista, sen pöllön mikä onkaan. Siitä mä nää pistolit sain ja ton travel formin, mitä mä äsken tuossa käytin. Eli tämän siis. Mä astin sen takia, kun ne vie pankista tilaa muuten, jos mä ostaisin sen kaikki. Vaikka mä en tarvinnut kyllä kuin kaksi esinettä, mutta olihan siinä muitakin ihan nättejä esineitä, niin otin sen sitten sen takia. Aprilista en tehnyt video sen takia, koska se oli tosi lyhyt. Se oli ihan hieno se pilaa, mikä tässä pelissä oli. Siihen tehtiin hahmoista sellaisia, niin kuin ruumiin osat. Sitten koot muutettiin. Eli oli vaikka pieni pää ja pitkät jalat ja tämmöistä. Tai isot kädet. Mä laitan Twitteriin sitä kuvia, muistaakseni yhden kuvan vaan. Se kirjoitus, minkä mä sen kirjoitin, sehän olisi vitsi. En mä oikeasti lähettänyt mitään reporttia, jos joku on nähnyt sen twiittauksen. Mutta kuitenkin. Lopetetaan tämä video sitten tähän. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti nautitte tästä tosi lyhyestä videosta. Nähdään jollakin seuraavalla videolla. Se on moro.